hitas ja tänne taas hitas. Hei, mä oon siis uusi YouTubessa ja pelaan nyt Minecraftia. Ja tässä mennään nyt vaikka suoraan multiplayeriin, kunhan mä vaan löytäisin hiiren. Ei ole. No, ei tarvikaan. Mennään tänne Skydance Minecraftin serveriin ja... Mitäs toi meidän koira tuolla? Buttercoins 4, rank known. Mitä ihmettä, lagittaa aika paljon. Oh my goodness, aika hieno paikka. Parkour-serveri. Niinku mä... Wow! Ai tää on ihan hullua. Eli siis... Tää on nyt mun eka video YouTubeen. Joten... Nythän taas vasta alussa unohtuu. Tuolla on toi... Back to lobby! Butter slap. Pinkman slap. Tää on hauskaa. Mä tiedän. Oon ollut tässä servussa ennenkin. Odottakas, missä se eniten? Varmaan tää. Quick warp. Pinkman. Mitäs ihmettä? Noniin. Tässä se lähtee. Pinkman slapping. Ulala. Hei! Kui mulla on Skydance Minecraftin skinni. Ei. Kui joku on vaihtanut sen varmaan. No, aivan sama. Haloo, Pinkmans. Tää on hirveä. Menen takaisin. Pois. Pää. Mulla on vähän ääni mennyt. Tässä nyt. Ja kuulostaa siltä, että lukkostaa nyt, eli ei kannata mennä ulos ainakaan nyt hetken aikaa. Joten onko toi ironi? Ei oo ironi. Harmi. Haloo, onko täällä ketään? Zombies. Connect. Zombies 16. Zombies 9. No, mä sit varmaan Zombies 6. Se on aika hauska paikka. Hei. Frank Melon. Oh shoot! Oh my goodness! Help me! Speed! Speed potion up! Hello? Mitäs ihmettä? Speed 2. Täytyy juosta. Bää sullekin. Bää. Oh, redstone. Oh! I want the redstone! Oho, onko me isolla levelillä muuten? No ei nyt isolla, mutta siis aika todella, no niin, aika. Frank Melon. Tappakaa mut. Tapa mut.
Mä en tahdo elää. Tahtoo lähteä pois. No. Don't kill it! Kyllä nyt vaan. Hello. No niin, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ja nyt varmaan pitäis aika vähän varmaan lopettaa tää, joten... Oi, mikä tää F on? Odotas hetki. No, menee jo. Voi. No, heippa!